الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر Valosi tuntureille, kurituksesi kurittomille, kuuron korville kuurosi sadan, kateen korventamat kuulolle saata. Säteilisi syleilyn sielun vakkansa, poltteellasi puhtaaksi porota. Liattomaksi luostosi loimuta, loistosi loittonemattomalla. Lappisi lappeeltansa, luoksesi laulata, kaakkoon kaukokatseensa, suuta. Suuntaan pekkasi, kaapasi huoneen, tuolta mökkisi takasta tuvan, hellasi haloiksi palaessa puiden, totesi hakkalla hakattuna. Oh.
ympärivuorokautisen valosi kylvyistä. Ruskaansa räiskyyn repäistö. Talvensa kaamukseen kerittynä. Sinne sydämesi kyllyydestä. Palkeista pallaksesi pakkasesi. Nuoreen nurjuuteensa paukuta. Sinne rintasi rahkeista. Kajosi ikivanha nuuruto. Joka tottasi tunnusta ei. Edes totesi todenteolla tunnustellessa. Tunnusmerkkejäsi tunnustamatta jättävä. Tuskan tuntekoon. Niittyjenkin nöyrtyessä. Lepo on niitettynä. Kuloosi korsineen käperty. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله
Koskesi kosketuksis, kajakkinsa kylpies. Kylki kyljessä kipu, kyllä minä ylös kivuta koitan. Minkä kiduksistani kirjoittaa voin vaan. Nousta minussa esiin nousevaa. Kauna kuormani kuohuin kannettua. Kauhailuni kohtalon kohottauduttua. Ote otteen. Ottaen osa. Onnen osaisipa ottaa. Ponnistusta pohdintani ponnistaa, yhtä ponnistusta ainoastaan. Thank you.
Vasemmalle, oikealle poskesi punastumiselle suudelma suullista muuttumattomuutta. Maalistumattoman maatumattomasta. Katottoman katoamattomasta. Kasvosi ihosi säihkyksi. Kasvu alustasi kivettyneisyydestä ajan murroksessa kuoriutuvaksi. Kaiken lävistävälle rakkaudelle, läpi läpeensä lauletulle. Korvistasi kehosi kehoitetulle. Aamun noustessa päiviesi eloon, illan ehtoon laskeessa yösi lepoon. Irti päästämättömään syleilyynsä ympäristösi ympäröidessä. Miksi et mukana ympäripyörisi? Ajatuksin ympäripyörei. Kulma kaavio raameista ulos pyristelisi summiasi pyöristelle. Ykseyden jos vain näkisit pyörteenä, kaiken paikallaankin pyöriessään, luojan luotua pyörittäessään. Mikään ole ei pysyvää, minkään olematta pysähtynyt. Pysyväisyyden pystyttäjän, iättömän, iäti pysyessään. Kaiken takana kaiken aikaa ajattomana keskipisteenä. Kaiken liikkeessä pitävänä. Näennäisesti poissa olevana, alusta asti istutuksensa ikuistaneena. Ikuisuuksien ulottumattomissa istuessansa.
Etähaussa kaukaisuuksien
paossa pakoisvoimaan pakotettujen kaunistelemattoman toden kuloon, toden teon. Kasvu alustalta alas valahtaneen, alakulosta valheen. Kutsumuksesi kutsua kuulostellen. Suosta suojelukseesi suos Suomen noudat. Ohdakkeistaan odottavat nuun noukituksi nosta. Työmaalta sisuskalunen. Sisuisine työkaluineen, vetoauroksi kynäni, kylvöileni kyntäjäksi kirjoita. Maapalstalle kotiin palaajien, rintamalta runneltujen, arkeni arpisen käsialan, taubaan tavuineen taipumaan. وهو على كل شيء